Tervetuloa Raksapodin pariin. Tänään meillä on aiheena ammattina raksa ja pääluottamusmies vai henkilö? Aivan mahtava kysymys. Onko se pääluottamusmies vai henkilö? Täällä Raksapodissa niin Kreeni Janne ja tosiaankin pääluottamusmies ja työnantajana toimii tuo Hartela Etelä-Suomi Oy. Mahtavaa, tervetuloa jaksoon. Samoin meillä on Markus Ainasoja, joka on aikaisemminkin meillä ollut täällä vieraana jaksossa 52. Lunttasin tuosta aikaisemmin, niin oli lattian päällystäjiä meillä silloin ammattina Raksa-jaksossa ja Markus oli silloin, eli Rakennusliiton henkilöstöpäällikkö. Joo, henkilöstöpäällikkö, mutta sitten myös tämä koulutus on lähellä sydäntä ja kehitän meidän luottamushenkilökoulutusta ja osallistun ja kouluta monipuolisesti heitä. Me muistaakseni silloin jaksossa myöskin koulittiin vähän Markuksen menneisyyttä, että miten on aiheeseen päädytty, niin sitten kannattaa muuten käydä kuuntelemaan sekin jakso, koska siellä on paljon hyviä jaksoja. Me ollaan tehty ja näitä ammattina Raksa-jaksoja myöskin, ja sieltä voi joku löytää vaikka tuleva ammatin. Ja pääluottamusmies nyt ei varsinainen ehkä ammatti ole. Ehkä se on semmoinen ammatin sivujuone, johon on ajauduttu syystä tai toisesta, vai kuinka? Välillä tuntuu, että elämäntapakin kyllä, että kyllä se, kun on aikojen saatossa ensiksi työmaatasolla ollut erilaisissa tehtävissä vuodesta 1998 aloittanut rakennustyömaalla Hartelan palveluksessa työt ja sitä kautta työmaatasolla ensiksi työsuojeluvaltuutettuna ja yhteysmiehenä ja siitä polku sitten Rakennusliiton koulutusten kautta aikanaan sitten vuonna 2008 tuli valituksi pääluottamusmieheksi, niin nyt kun ajattelee tätä omaa historiaa, niin edunvalvojana työntekijöille ollut varmaan koko työurani ajan. Joo, se on varmaan vähän semmoinen, että kerran kun suunsa aukaisee ja osoittaa kiinnostusta mihinkään muuhun kuin siihen vasaran varteen, niin sitten joutuu vastuullisiin hommiin, vaan meneekö se näin? No itsekin aikoinaan Raksalla olleena ja sanotaan, että en ollut varmaan vuoden Raksalla, niin heti nuorena jouduin luottamusmieshommiin ja lähinnä sillä, kun se vanha kaarti ei ollut paljon tessejä aukassut ja ei ollut urakoita laskia ja me sitten jeesasin niitä vanhoja konkareita ja katoin, että ne tilit oli aina väärin ja no sitten että täällä olikin ollut luottamusmiestä, että alat hommiin ja lähi siinä sitten ei aika kauan olla, 6-7 vuotta niin kun sitten liittoon tuli hommiin, pääsi sitä kautta. Mutta jos ei kaikille tai kukaan ei tiedä, mikä on luottamusmies, niin eikö se ole yleensä se, että sitten kun on varsinkin nyt viime aikoinakin ollut paljon lakkoja, niin se on se hyyppä sitten, joka revitään siihen Ylen haastatteluun sieltä tehtaan portilta kommentoimaan asiaa. Niin. No tuossa avasit kyllä sellaisen Pandoran lippua, että kai se on todellakin se, ketä sieltä sitten revitään esiin, mutta se on kuitenkin, kun se on se yhdistävä ääni. Se on se, mitkä työntekijät ovat valinneet edustamaan heitä ja sen takia se siellä paikalla on. Suomessa on aika pitkään siis ollut tämmöinen järjestäytynyt työnantaja, niin tai työntekijäliitto, ja jos mennään Rakennusliiton historiaan, mutta että kuinka kauan on ollut tämmöisiä luottamustoimia kuin pääluottamusmies esimerkiksi, että onko tämä ihan tarkkaan sitä historiaa muista, mutta kyllä aikanakin niitä edunvalvoja niin sanotusti oli, mutta tuosta 1950-luvulla se on varsinaisesti lähtenyt kehittymään ja siitä 60-70-lukua on ollut duunareiden kulta-aikaa, että silloin me saatiin nämä työehtosopimukset hyvään malliin ja oli niin sanottu vasemmistolainen hallitus Suomessa, niin parannettiin niitä oikeuksia ja siitä lähtien sitten on pystytty niin säilyttämään nämä asemat, mitä silloin saavutettiin. Mutta ihan siihen alkuun, onko se nykyaikana, kun rikotaan näitä ammattinimekkeitä, niin onko se pääluottamusmies? No kyllä se pääluottamusmies on, koska tätä on keskustelua oman vaimon kanssa, kun vaimokin on pääluottamusmies ja mä herään semmoisen kauniimman sukupuolen vierestä kuitenkin siinä ja niin ollaan kummatkin luottamusmiehiä. Hänkin aina painottaa sitä, että hän ei ole luottamushenkilö, koska luottamushenkilöt on esimerkiksi kunnan valtuutettuja tai tämmöisissä muissa tehtävissä olevat. Niin kyllä se luottamusmies on edelleen lähellä omaa sydäntä se oikein nimikin. Niin, se virallisesti se menee sillä lailla, että luottamushenkilö kattaa kaikki ne edustajat, eli silloin puhutaan työsuojeluvaltuutetusta ja sitten näistä yhteysmiehistä, mitä rakennuksilla on, ja luottamusmiehestä, mutta sitten eritellään edelleen, että luottamusmies on nimenomaan se luottamusmies ja työsuojeluvaltuutettu on työsuojeluvaltuutettu, mutta se kokonaisnimi, kun me puhutaan, että luottamushenkilökoulutukseen, niin se koskee kaikkia.
Niin, ja tätä luottamushenkilöä käytetään myöskin just niin kuin kunnanvaltuutetut ja tälleen, Joo. mitkä on niin kuin valittu johonkin. No eduskunnassa on eri, mutta siis käytännössä kaikki kun valitaan johonkin. Niin. Mutta sitten tuossa kun oli puhetta siitä, että miten siihen joutuu tai pääsee, niin ihan samalla tavalla mäkin olen aikoinaan ollut työsuojeluvaltuutettuna. Että työmaalla, kun se, että täällä on pakko valita nyt joku, ja vanhemmat jäärät sanoo silleen, että ei voisi vähempää kiinnostaa, ja niin kuin käytännössä sitten se, että jos vähänkin siellä avaanoo, että ehkä saattaisin sen jälkeen, seuraavalla viikolla oli koulutuksessa, niin se oli aika, että kyllä sinne niin kuin, ehkä halukkaita voisi olla jopa enemmänkin sillä puolella, mutta miten kun meillä itse on jonkin verran nähnyt tietenkin isommilla työmailla, törmännyt niin kuin luottamusmiehiä sieltä täältä, ja kun toisella puolella pöytää on Jarkko Nyman täällä mun kanssa myöskin höpöttelemässä tätä Raksapodia, niin se, että mitä Nyman sulla herää semmoisia käsitteitä, jos joku sanoo, että luottamusmies, onko se herättää sulla suoraan se, että se on se, joka tulee siinä vaiheessa, kun on joku lakot päällä, että se on se kaveri sitten siellä, että No mun tapauksessa ei niinkään. Mullakin on kuitenkin, ennen kuin oli yrittäjä, niin mä oon kuitenkin ollut siis niin kuin näyttelijäliitossa aktiivi ja sitten ollut työpaikoilla, on ollut itse työsuojeluvaltuutettuna ja muuta niin kuin edustamassa sitten työntekijäpuolta, että mä tiedän mitä se on. eli on tuttua. On tuttua sillä tavalla, että mulla ei semmoista pelotetta ole tässä niin olemassa. Tuli vaan heti, kun Päinvastoin sympatiaa. Aikoinaanhan se oli pelot ja ajat on muuttuneet, että se oli se, kello oli se punakantinen Suomen kommunistipuolueen jäsenkirja perästaskussa ja se oli semmoinen rähtelijä. Silloin kun asiat oli vielä hyviä. Niin, ajat on niin muuttunut, että pehmeitä, että se on tavallaan se yrityksen kannalta tärkein kaveri, se luottamusmies nykyään, että se on se yhteistyön rakentaja siellä työmaalla. Toi oli mun mielestä tosi hyvin sanoa yhteistyön rakentaja, koska sitten silleen mä koen ainakin oman tehtäväni, eli tavallaan, että joo, mä oon tarvittaessa lakkokenraalikin, jos sitä tarvitaan, mutta silloin on asiat mennyt kyllä aika mutkalle ja niin silloin ei ole hoidettu ehkä sitä perusasiaa, eli ei ole neuvoteltu niistä asioista. Ihan aitoa neuvottelua kaivattaisiin niin kuin monella tasolla tässä maassa, ei pelkästään siellä rakennustyömailla, eli sen takia kun vahva oikeudenmukaisuus ohjaa omaa tekemistä ja mä ajattelen näin, että sanelupolitiikka on aina väärin. Sanelee kuka tahansa niin tavallaan, että kyllä se luottamusmiehen tehtävä on yhdistää, se osaa oikealla tavalla niin kuin keskustella eri tasoilla. Ei se tarkoita sitä, että se on siellä työmaatasolla pelkästään, se voi olla siellä yritystasolla, se voi olla ne kaikki eri tasot, missä se ne pystyy vaikuttamaan niiden jäsenten tavallaan etuun työskennellä siellä työmailla ja kyllähän se on aina, jos pystytään neuvottelemaan asioista ja löytää niitä yhteisiä tavallaan yhtymäkohtia, mitä kummatkin voittaa, niin ainakin jos mä oon vuodesta 1998 ollut saman työnantajan palveluksessa, niin siellä työnantajapuolella tiedetään, että mä edustan työntekijöitä. Mä olen kolikon se toinen puoli. He edustaa työnantajaa, mutta he ymmärtää sen tavallaan, että me molemmat tarvitaan toisiamme. Että se tulos tulee sieltä kuitenkin sieltä kentältä, kun ne työntekijät sen hyvin tekee. On siellä muitakin tahoja kuin pelkkiä työntekijöitä, että on työjohtoja ja näin, mutta yhteistyöllä. Yksi tuohon pakko heittää, että kerropa, kun se, jotta sä voit edustaa työntekijöitä, myöskin sanoo niille niin yrittäjille kuin sitten taas omalle työnantajalle sitten asioita, että jos joku on perseellään, niin eihän sitä lähtökohtaisesti normaali perusduunari uskalla mennä sanomaan, kun hyvin äkkiä se, että tämä on eri mieltä, niin ehkä sille ei löydykään seuraavaa työmaata, mutta sulla on olemassa siihen työsuhteeseen tietynlainen turva, niin haluatko avata sitä vähän enemmän? Tässä kun alustusta vähän käytiin näitä läpi, niin just keskusteltiin siitä, että työmaatasollahan ne työsuojeluvaltuutetut ja yhteysmiehet, niin heillä on se työmaakohtainen turva, mikä on sen työmaan keston ajan. Mutta sitten itse kun on pääluottamusmiehenä, niin joka 2 vuoden välein aina tulee tarvittaessa käydään sitten vaalit, jos niitä useampia ehdokkaita tulee tähän tehtävään ja sitä kautta sitten työehtosopimus takaa sille luottamusmiehelle 2 vuoden pestion ja sitten on vielä siinä on jälkiturvaa vielä 5 vuotta sitten sen tavallaan pestin päättymisen jälkeen, että työnantaja ei voi ihan laittaa heti menemään.
Toi oli uusi, eli siinä vaiheessa, jos nyt valittaisi tänään niin kuin uusi pääluottamusmies, niin silloin vielä puoli vuotta sulla jatkuu niin kuin työsuhde normaalisti, ettei siellä voi katkeroitunut kaveri tulla sitten huomenna sille, että nyt mä viimein saan taas sulle monoa, nyt Niin, pois. Toivon, että jos sellainen aika tulee, että ei tulla heti sanomaan, että nyt bye bye baby, että nyt on aika mennä, mutta kyllä se tosiaan semmoinen puolen vuoden vielä jälkiturva niin sanotusti on siinä sitten. Mutta pitää siinä olla jonkin verran myöskin rohkeutta myös sitten edustaa sitä asiaa ja mennä puhumaan, koska totta kai se, kun saat se turva, niin kyllä myöskin oletetaan sitten puuttuvan niihin epäkohtiin. Ja toi on mun mielestä just se lähtökohta, että se luottamusmies, kun se neuvottelee, niin se on semmoinen filtteri tavallaan niille työntekijöille, koska niin kuin sä sanoit, että se yksittäinen työntekijä, kun se penaa ei uskalla mennä sanomaan niistä epäkohdista esimerkiksi sinne isännälle, niin se luottamusmies on sitten ehkä se oikea henkilö, kenen kautta tuodaan sitten, luottamusmies tuo sen esille sen asian. Ja mä oon aina ajatellut sen näin, että mun tehtäväni onkin näkyä siellä kentällä ja mä edustan niitä työntekijöitä, eli ne voi tulla sanomaan, että jos heillä on joku ongelma. Ja se vaatii sitä, että on luotu semmoinen luottamuksen ilmapiiri. No omien työntekijöiden, mitä edustan, niin totta kai se on ihan selvä asia. He tietää, että heillä on oma pääluottamusmies, mutta kun mä kuljen esimerkiksi Hartelan työmailla, eri työmailla, niin siellä aliurakoitsijatkin on alkanut tuntemaan ja tuntee ja tietää, että hei, että toi on hoitanut ennenkin nämä asiat kuntoon, niin uskaltaa tulla puhumaan niistä asioista. Ja mun mielestä pitäisi olla rohkeutta vaan tuoda niitä epäkohtia enemmän esille, koska eihän se ole kenenkään etu, että siellä työmaalla asiat on huonosti. Ja myöskin se, että ymmärrät tietyllä tavalla, kun totta kai välillä on joutunut sitten omien työntekijöiden kanssa keskustelemaan ja jostain aiheista, jotka välttämättä ei ole niin kuin hirveän niin kuin mukavia itselle siinä mielessä, että jostain vaikka peruspalkan niin kuin osista, jotka on niin kuin selkeitä asioita, mutta jos toinen ei välttämättä tiedä, niin kuin miten ne menee, niin sitten siinä vaiheessa se, että kaikki mitä mä sanon mun omalle työntekijälle, että se menee näin, niin mähän on se niin kuin vastapuoli. Niin se uskominen on ihan eri luokkaa, mutta jos vaikka tulee vaikka niin päin, kun mä sanoin vaikka, että otetaan nyt itsenäisyyspäivä hyvä esimerkki, kun se on ainut, mistä tulee niin kuin erikseen palkka. Että kun se osuu siihen, niin sä saat se 8 tunnin palkka. Ja sitten siitä tulee niin kuin jotain, että jotain enemmän ja muuta. Se on siinä. Että se tulee, että sitten kun se ei välttämättä niin kuin uskota sitä, vaan sitten jos se kysyy niin kuin vaikka sitten työmaalla sen kyseisen työmaan sitten työsuojeluvaltuutetulta tai luottamusmieheltä sitten tarvittaessa sitä, niin välttämättä sitä niin kuin, ei tule semmoista niin kuin vääntöä, että saa sen, niin kuin, mitä nyt voi sanoa, onko se nyt puolueeton näkökanta, mutta ainakin niin kuin semmoisen, joka on niin kuin puolella siinä vaiheessa työntekijällä, että saa sen varmistuksen. Joo, ja se on tietenkin, että just tämmöiseen, jos sulla on joku epäilys jostain asiasta, niin sä voit kysyä ihan suoraan, ja niin siihen sitten löytää vastauksen. Jos on joku tämmöinen yksinkertainen asia, niin sehän on helppo. Se tulee ehkä tuolta kuin apteekin hyllyltä, mutta sen takia me luottamusmiehet nämä koulutukset ollaan käyty, että me pystytään myöskin vastaamaan sitten niihin asioihin sitä mukaan, kun ne tulee eteen. Ja jos ei sitä itse löydä sitä vastausta heti, niin me ollaan vähän niin kuin, haluatko miljonääriksi, että kilautan kaverille. Luottamusmiesverkosto on aika vahva, eli tehdään yhteistyötä. Voidaan kysyä myöskin, jos tulee joku kinkkinen kysymys vastaan. Ja sitten meillä on tietenkin liitto, minkä kautta sitten me kysytään viime kädessä sieltä sitten tulkintaa johonkin asiaan. Onko olemassa jotain ohjenuoraa kautta sääntöä tai lakia siihen, että minkä kokoisissa firmoissa täytyy olla työsuojeluvaltuutettu tai luottamusmies tai... Joo, luottamushenkilön kohdalla tai luottamusmiehen kohdalla ei ole. Sitä voi vaikka 3 on niin valita luottamusmieheksi, mutta sitten työsuojeluvaltuutettu, niin siinä tulee laki sitten, että jos on 10 työntekijää tai yhteinen työmaa, missä on vähintään 10 työntekijää, niin silloin täytyy valita se työsuojeluvaltuutettu sinne työmaalle. Mikä näiden ero on? Voiko olla pelkästään luottamusmies vai pitää olla ensin työsuojeluvaltuutettu? Mitä termistö haltuu? Ei voi olla ja monesti pienissä yrityksissä valitaan suosiolla, että se sama kaveri hoitaa molempia pestiä, mutta tosiaan se työsuojeluvaltuutettu on se ensisijaan, niin silloin kun se on se työmaa siellä tai firmassa yli 10 työntekijää, niin sitten se on pakko valita sinne lain mukaan. Ja tietenkin
avihan niitä saattaa kyseessä niin työmaalla, jos se käy tarkastamassa, että jos on siellä useamman firman työntekijöitä, niin kuka tällaisen valtuutettu ja sitä voi sitten jonkun uhkasakon laittaa. Että. Ja onko tämä sitten kytköksissä rakennusliittoon jollain tavalla niin rakennusalalla? No se ei ole, kun se nimenomaan tulee lainsäädännöstä, että koskee kaikkia aloja. Että missä mutta te kuitenkin rakennusliittona sitten tarjoatte sitten tämmöisiä koulutuksia. Joo, tietenkin me omalle porukalle tarjotaan koulutuksia. Että yleensä jos meillä valitaan uusi luottamusmies tai työsuojeluvaltuutettu, niin me aluetoimitsija on heti siinä aika välittömästi, kun tiedon saanut on yhteydessä ja semmoisen perusperehdytyksen pitää muutama tunnen vähän sitä tehtävää, että mitä siihen kuuluu ja esittelee ja mistä saa apua. Ja sitten me työnantajaliiton kanssa vuosittain sovitaan sitten yhteisesti, mikä on ihan niin kuin TESillä sovittuja koulutuksia. Meillä on tämmöinen 6 on tämmöistä peruskurssia nyt vuosittain ollut, että se kestää aina 4 päivää se koulutus ja työnantaja maksaa siitä sen palkan siltä ajalta ja sitten jonkun aikaa myöhemmin, kun pestiä hoitanut, on mahdollisuus mennä jatkokurssille. Ja sitten on vielä semmoinen täydennyskurssi, se on semmoista korkean tason verkostoitumista. Mitä jotkut natsat, mitkä te saattaa? Ei sitä natsoja saa, mutta sitten me pidetään niin säännöllisesti. Meillä on kuukausittain esimerkiksi tämmöinen luottamusmiesfoorumi, missä on ajankohtaisia asioita. Jos vaikka joku laki muuttuu, vuosilomalaki muu, niin meillä on meidän lakimies kertomassa ja tietoa perille. Ja meillä on joku 200 osallistujaa niissä aina, että tosi hyvin näitä luottamushenkilöt osallistuu näihin. Eikö tässä eikö Tikkurasko Hiekahdus joskus oli se? On, siellä on iltapäivätilaisuuksia, no se alueelliset on vielä lisäksi sitten, ja näissä työehtosopimuksissa on sovittu niin ajankäyttö, se firman koon mukaan vaihtelee sitten se, kuinka paljon saa aikaa käyttää. Tästä pitikin kysyä, koska se jonkin verran tulee niin vapaita siitä, tai tämmöisiä, niin kutsutaanko niitä koulutusvapaaksi? Tai tavallaan se koulutus on ihan erikseen, mutta sitten näihin muuhun tehtäviä hoitaa, se määrittelee ne vapaat, ja se on niin tarkoitettu siihen, että pystyy käymään vaikka niin se kohteen työmailla tai sitten tekemään tiedotuksia työntekijöille tai soittelemaan läpi niitä. Melkein pidän tätä vähän hassuna, että puhutaan vapaista, se on kyllä ihan työtä. Ja vapautusta varsinaisesta työmaalla työstä. siitä puhutaan kyllä, että vapaista tai että kyllä se välillä työnantajan puolesta myöskin tulee sitä taas, kun sä meet koulutukseen. Muistan kyllä itse, kun kävin ne koulutukset silloin työsuojeluvaltuutetun hommaa, koska eihän siitä hommasta olisi tullut niinku yhtään mitään, jos ei sitä koulutuksia olisi käynyt. Joo. Että varmaan vaikka, että se on luottamusmiehen kohdalla ihan tismalleen sama juttu, jotta ymmärtää jotain niistä hommista, mutta toi, että minkä verran se tulee, että miten se, onko jotain esimerkkiä sitä suhdelukua, että vaikka se itse työmaalta tulee se vapaa, ettei sun tarvitse siellä, mutta totta kai pystyt hoitaa sitten niitä muuten vaikka selvittelemään asioita tai just oikein jotain muita tietoja sitten liittyen siihen. Joo, se riippuu siitä työntekijämäärästä. Minimissään se on 2 tuntia viikossa, jos on ihan pieni firma, ja siitä se lähtee nousemaan. Sanotaan, että sitten jos sulla on se 450 työntekijää, niin se on se 1 päivä viikossa. Ja sitten tämä tulee se 250 työntekijää, niin sitten se on täysin töistä vapautettu työntekijä sitten. 250. Tai 500 itse asiassa tulee, 500 kohdalla tulee täysin vapautettu ja nyt. Joo, se vähän vaihtelee TESistä, talonrakennusalalla jo 500. Itse kun tosiaan talonrakennusalan työehtosopimuksen alla työskentelen, niin. Mutta joo, avasit hyvin tuon puistokulman. Se oli hyvä, kun sanoit itselle tietenkin lähellä sydäntä, koska Uudellamaalla työskentelen ja olen täällä pääluottamusmiehenä, niin tämän viikon keskiviikkona vien omat kaikki työmaan työsuojeluvaltuutetut ja yhteysmiehet koulutukseen puistokulmaan. Ja tämä on tätä just paikallista sopimista työnantajan kanssa parhaimmillaan, mitä aina sitten kysellään, että onko tätä esimerkiksi rakennusalalla, niin meillä on sovittu yhteistoiminnassa. Mä olen neuvotellut kaikille meidän työmaiden valtuutetuille yhteysmiehille, että he 4 kertaa vuodessa, kun pidetään puistokulmassa perehdytystilaisuus, niin meillä on ensiksi oma tilaisuus, Hartelan oma tilaisuus Etelä-Suomen työntekijä edustajille, valtuutetuille yhteysmiehille, ja sen jälkeen me lähdetään sinne puistokulmaan, minkä heitit. Sen itse muistan. Onko se joku baari se puisto? On siellä baarikin, että tervetuloa käymään. Ensin koulutus ja sen jälkeen mennään puistokulmaan. Ei ole kyllä tarjottu alkoholia, mutta siellä on ollut aina hyvä ruoka siinä ennen sitä ja sitten se tapahtuma sitten ja sitten se on ollut aina eri aiheita ja sitten koska se kuitenkin on niin laaja ja sitten silloinkin oli sattunut just se joku tämmöinen muutama työtapaturma, niin sitten käsiteltiin sitten niitä siellä läpi, että minkä takia niitä on sattunut ja mitä sitten tulee muuttumaan. Silloin se liittyy noihin valjaisiin sitten se kyseinen kerta, mutta
ne vaihtelee. Niin kyllä mä itse dikkasin siellä käydä, että jos ei muuta, niin ainakin hyvä ruoka olisi. Ja sitten mehän tehdään paljon niin yhteisiä, että Puistokulmassakin käy työnantajaliiton edustajia paljon puhumassa, että se just tämmöisiä yhteisiä aiheita, että miltä näyttää vaikka tuleva työmarkkina tai niin kuin ehkä työmarkkinakierros, mitä työturvallisuuteen liittyy, miltä näyttää työtilanteet, ne on tosi niin kuin kiinnostavia sillä lailla, kun saa myös se työnantajapuolen koulutus ja silloin kun ne yhdessä kerrotaan, niin helpommin ne jää niin kuin päähänkin, että ollaan varmasti kaikki näiden takana. Että. Ja tämä on tietenkin tärkeää just näissä koulutuksissa, että siellä tavallaan uudistetaan sitä osaamista koko aika ja tavallaan saadaan tietoa niin kuin tavallaan sellaista, jos on tullut jotain uusia asioita, mitä pitää niin kuin työsuojeluvaltuutetun, yhteysmiehen tai sen luottamusmiehen osata niin kuin, vastata johonkin kysymykseen tai ratkaista jotain ongelmia. Ja toi on mun mielestä hieno homma, että ollaan niin kuin tehdään sen työnantajaliiton kanssa myöskin yhteistyötä tällä tasolla myöskin Uudenmaan alueellakin esimerkiksi. Miten tuossa, jos otetaan tuolle, että mitä sun niin työ pitää sisällä, että kuinka paljon eri osa-alueita siinä on niin kaiken kaikkiaan, vähän siitä päästään sitten siihen, että mikä on sun niin normaali työpäivä? Hyvä. Normaali työpäivä, tuossa päästäänkin aika mielenkiintoiselle alueelle. Mutta sä oot siis raksamies. Joo, mä oon rakennusmies ammattinimikkeeltäni ja oon toiminut myöskin päätoimisena luottamusmiehenä, eli olen ollut vapautettu ihan työmaatoiminnoista, mutta niin kuin kaikki tietää, ketkä rakennusalaa seuraa, niin nyt on vähän hiljaiseloa ja työmaita ei niin paljon ole, niin on itse esimerkiksi työviikko koostuu niin, että on 3 päivää työmaalla ja 2 päivää teen sitten luottamusmiehen ja työsuojeluvaltuutetun tehtäviä. Mutta että silloin kun päätoimisena teki, niin kyllä se työpäivä saattoi koostua silleen, että kun lähdit vähän ennen 7 ajelemaan jollekin työmaalle, että olet 7 siellä tapaamassa porukoita aamukahvilla, niin ne saattoi venyä ne päivät aika pitkiksi, eli aika ympäripyöreitä päiviä tuli tehtyä. Että se on välillä niin hektistä, että kun sun pitää ratkaista jotain asiaa tai sitten mennä jonnekin. Mutta nyt se menee tämmöisellä 3 päivää työmaalla ja 2 päivää sitten tehdään näitä luottamusmiehen ja työsuojeluvaltuutetun tehtäviä. Mitä on käytännön tasolla olla asiat, mitä ratkotaan vaikka hektisesti? No esimerkiksi voi tulla, että UTS-pykälä, eli ulkopuolisen työvoiman käyttöä koskevat pykälät meidän TESissä, eli vaikka sieltä tulee meidän kentältä yhteysmies ilmoittaa, että nyt on Jantusen Pena tullut ilmoittaa, että työnantaja ei ole maksanut perjantaina palkkaa ja palkka on pitänyt maksaa perjantaina ja niin sitä lähdetään sitten selvittelemään esimerkiksi tämmöistä, että minkä takia palkanmaksu on keskeytynyt ja se voi olla sellainen asia, yksinkertainen juttu, se voi tietenkin liittyä moneen muuhun ongelmaan, mutta että siitä vaan kun lähdetään avaamaan sitä pakettia ja kun se ilmoitus on tullut sinne työmaatasolla ensiksi ja ilmoitetaan luottamusmiehelle siitä, niin siellä lähdetään selvittämään. Onko se siis, eli tuossa kun sä avasit sitä normaalia niin sanotusti päivää, eli se menet aamu 7 sinne työmaalle, siellä niinku juttelet sitten läpi, mutta onko se normaalia, että sä kierrät saman päivän aika sitten useampia työmaita? Joo, siis mikä se niinku, periaatteessa silloin, kun tekee luottamusmieshommia, niin onko se sitä niinku itse ajamista ja siellä keskustelemista, minkä verran joutuu olla koneella, mikä se niinku normaali päivärytmi on? Niin, sanotaan näin, että se voi olla, että joku aamu alkaa sieltä työmaat, että sä menet 7 sinne juomaan aamukahvit, oot siellä puoleen päivään asti, käyt työmaalla jututtamassa työntekijöitä, aliurakoitsijoita, työjohto myöskin ei pidä unohtaa, että se on kuitenkin se koko taso käytävä läpi siellä yleensä, jos mä työmaakäynnin käyn tekemässä. Mutta sitten se voi olla tosiaankin, että voi olla joku päivä, että saat konttoripäivän, joudut menemään konttorille ja saat tietokoneen ääressä koko päivän. Teet jotain muistioita tai jotain sun pitää tehdä. Mutta luottamusmiehenä on tottunut siihen, että se auto on sellainen toimisto, että siinä liikutaan paikasta A paikkaan B ja C ja niin edelleen. Paljon pahimmalla on tullut kilsoja sitten? Siis päivässä? No vuositasolla, tai minkä verran tulee sitten sitä ajoa? Jaa, no toi on kyllä niin kuin
silloin kun päätoimisesti teki, niin kyllähän sitä joutui niin kiertää. Mulla on oma toimialue, tietenkin on pääkaupunkiseutu ja Lahti kuuluu siihen. Että se ei ole niin kuin ympäri Suomea, että sitten jos on joku konsernitason luottamusmies, niin heillehän tulee sitten liikkumista vaikka kuinka paljon. Että aika vaikea heitit. Toi on aika vaikea heitto. Mutta semmoinen normaali, mitä me niin liittona paljon sitten näitä isojen yritysten luottamusmiehiä työllistetään niin sanotusti, että meillä tulee tieto jostain työmaalta, että siellä on vähän epämääräistä kielitaidotonta työntekijää, kellä ei ole näitä tunnistekortteja tai haalarissa lukee vähän eri nimi, mitä kaveri kertoo olevansa, niin sitten me ollaan yhteydessä, että selvitäpä, missä kaikilla työmailla näitä on ja miten kauan on olleet siellä ja onko mahdollista nähdä niitä sopimuksia, mitä siellä on. Ja no sitten Janne soittaa takaisin, että löytyy meidän 4 työmaalta esimerkiksi tämä firma, niin sitten me paukassaan paikalla ja haastatellaan ne työntekijät. Ja jos siellä on ongelmia sitten, niin sitten me laitetaan virallinen tämmöinen UTS-kirje niin sanotusti, ulkopuolisen työvoiman käyttöä koskeva sopimus, että sitä rikotaan ja sitten Janne vie sitä asiaa siellä firmassa eteenpäin ja tarvittaessa sitten poistetaan se yhteistyössä se firma sieltä työmaalta, että ei oikein sopimuksia noudateta. Että jonkun verran me joudutaan työllistää liiton puolelta sitten, että meidän kynnet ei aina riitä niin hyvin kuin luottamusmiehen. Mutta ihan on mun mielestä niin kuin tavallaan, että nämä on aika normaalia tehtävää just, että tulee toimitsijan esimerkiksi yhteydessä, että tarkastatteko, että onko tällainen yritys töissä teidän jollain alueella ja niin se katsotaan, että löytyykö se. Jos se löytyy, bingo, se lähdetään selvittämään. Se on kuitenkin, ainakin itse olen kokenut sen näin, että työnantajapuolikin on hyvin tyytyväinen siihen, että tavallaan jos siellä on kentällä epäselvyyksiä, niin ne heti koitetaan ratkaista, koska jos ne menee pitemmälle, niin se voi vaikuttaa kaikkeen siihen tekemiseen sitten pitemmällä tähtäimellä. Niin, sitten jos se oikein pitkälle venyy, niin sitten ne löytää itsensä lehdistöstä ja televisiosta, motista ja vastaavista ohjelmista, niin parempi on sen luottamusmiehen kanssa selvittää heti alkuvaiheessa ne asiat, jos siellä jotain on sattunut lipsahtaa, että sinne on päässyt semmoinen yritys. Sitä yrityksellä tietoon. Ja sen takia on, niin kuin, jos ajattelee niin kuin Hartellakin, niin on perhetaustainen rakennusalan yritys vuonna 1942 perustettu ja toimitaan 4 pääpaikkakunnalla pohjoisesta ja tullaan alaspäin. Länsi-Suomessa on sitten se perinteinen alue, entinen Hartela Oy, nykyään Länsi-Suomi ja sitten meillä on Pirkanmaalla ja sitten on tämä Etelä-Suomi. Niin meillä on kuitenkin pitkät perinteet, siis meillä on niin vahvat pitkät perinteet siihen luottamusmiestoimintaan tavallaan nähty, miten tärkeää se on, että on semmoinen niin kuin yksi taso valvoa lisää, että se työnantaja on kuitenkin aina nähnyt sen, niin kuin, että se on tärkeä osa sitä. Joo, no se työnantajan puolelta myöskin helpompaa, kun sulla on selkeä kontakti, Joo. minkä kautta se viesti menee. Ainakin itse koin silloin aikanaan, että koin myöskin arvostusta sieltä tuotantopuolelta siitä, että niillä on selkeästi yksi henkilö, kenen kanssa on aika sellainen välitön keskustelusuhde ja voidaan tavallaan keskustella omien ikään kuin tittelimme varjossa, ettei sen henkilöidy. Ja sitten asiat hoituu silleen. Joo, ja paljon mieluummin ne keskustelee sen luottamusmiehen kanssa kuin liiton kanssa pääsääntöisesti. Vaikka usein siis saatetaan unohtaa sellainen, että me ollaan kuitenkin liiton edustajia siellä. Me ollaan vaan siellä yrityksen toiminnoissa mukana ja me ollaan töissä siellä, mutta niin me ollaan liiton jatke siellä. Onko Rakennusliitolla oma työsuojeluvaltuutettu tai luottamusmies? Kyllä me ollaan niin mallioppilas, että meillä on kaikki viimeisen päälle järjestelmä kunnossa. Kenelle se raportoisi? Se oikeastaan se kaveri, mikä taas viime viikolla oli harmasta talvesta puhumasta, on luottamusmies. Kyllä. Tuosta, eli se on varmaan se yksi kanava, että just jos joku epäilee jossain sitä harmaata taloutta tai muuta vastaavaa, että tuossa ei ole kaikki kunnossa eikä kehtaa just mennä sinne työmaalle sanomaan, jos on vaikka aliurakoitsija, niin se on viimeinen juttu, mitä menee sanomaan silleen, että hei, tuolla on vähän, että ei varmaan tule palkkaa niille, niin siinä on monesti kyllä aliurakoitsijallakin tilanne, että sitten ei ole siellä työmaalle enää hirveästi hommia. No näin se on, ja samana pääurakoitsijat, niin ei ne halua, että ne tiedot leviää, että kun niillä, eihän ne niin suuri osa ei niin tahallaan tee, että siellä on joku hämärä yritys, niin silloin kun se paljastuu, niin kyllähän ne tekee kaikkensa, että se pysyy tosi pienessä piirissä ja se vaan alkaa vaikuttaa sitten isojen tilaajiin, että sitten ehkä kunta annakkaa niitä hommia seuraavaa koulua työn alle. Että tämä on silleen, ainakin itse olen huomannut, kun on
tehnyt luottamusmiehenä, pääluottamusmiehen tehtävää niin pitkään, niin verkostot on aika kattavat ja noi aliurakoitsijat, mitkä toimii myöskin, ei se tarvitse olla pelkästään siellä Hartelan tontilla, vaan se toimii jollain muulla, jonkun muun rakennusliikkeen tontilla ja kyllä niitä puheluita tulee niin, että ne ei koske Hartelaa, vaan ne koskee jonkun työmaan, jonkun toisen rakennusliikkeen tonttia, että siellä on joku epäkohta, koska tiedetään, että se luottamus on luotu, yhteinen luottamus on luotu johonkin aliurakoitsijaan. Se voi olla jopa niin, että se ei ole pelkästään se aliurakoitsijan työntekijä, vaan se voi olla joku heidän pieni työjohtaja, se kertoo niin kuin epäkohdasta siellä, koska ei ole uskaltanut tuoda sitä esille just siellä sen päätoteuttajalle päin niitä epäkohtia, ja niin sitten halutaan, että tälleen lähdetään ratkaisemaan. Ja mun mielestä se, että me luodaan tällainen tavallaan, että me autetaan niissä ongelmissa, totta kai ensisijaisesti ajatellaan näin, että se on aina se meidän jäsen, mutta niin tavallaan, että kun me saadaan tervehdytettyä niitä kenttää, niin silloin myöskin niille rehellisille työntekijöille löytyy sitten sitä työtä. Ja rehellisille yrityksille. Ja rehellisille yrityksille, toi oli hyvin, koska jos kaikki pelaa niin kuin yhteisillä säännöillä, niin silloin meillä on paljon helpompi elää tuolla kentällä. Niin sitten löytyisi sitä Kyllä se työtä. niin faktat näyttää sillä, että näissä firmoissa, missä on pitkään ollut luottamusmies, niin kyllä kaikki ne riitajutut, erimielisyydet on vähentynyt siellä ajan kanssa. Että se on tavallaan, kun se saa meiltä sen ajantasaisen tiedon ja heitä koulutetaan, niin kyllä ne jutut niin tavallaan vähenee. Jos niitä pieniä on, ne saavat asiallisesti ne keskusteltua ja ne ei ole kenenkään tiedossa. Että eniten meillä työllistää näitä yritykset, missä ei ole minkäännäköistä kontaktia luottamusmiestä tai työsuojeluvaltuutettua. Miten teidän toiminnassa tässä, jos katsotaan vähän taaksepäin viime kevääseen, kun oli tämmöinen lakkokevät ja joka paikka oli lakossa, niin miten se näkyy teidän arjessa sitten? Oliko sutinaa vai koskettiko se ollenkaan? Ainakin Rakennusliiton puolella taisi olla. No kyllä sitä jonkun verran oli tietenkin, me ymmärrettiin tämä tilanteen vakavuus, että kohtuu vähän on näitä töitä, että emme nyt sellainen kauhean massiivisesti lähettykään, että pieniä paikallisia iskuja niin koko tässä rintaman mukana ja monet muut liitothan teki samalla lailla, että muutamat liitothan siinä oli sitten vähän laajemmin mukana. Että. Mitä se käytännössä tarkoittaa sitten, menee vaikka lakkoon, niin mitä se luottamusmiehelle tarkoittaa sitten? Pitääkö sun ottaa siitä jotain vetovastuuta sitten? Riippuu tietenkin, että minkä tasoinen lakko on kysymyksessä, että jos mennään lakkoon, niin sitten lakkolaisluettelot ja silloin aletaan miettimään jo, että lakkoavustukset ja niin edespäin, mutta että silloin kun tämmöisiä pienimuotoisempia niin kuin ulosmarsseja, esimerkiksi itse olin järjestämässä silloin aikanaan ulosmarssin omalta työmaalta, niin mistä lähti kaikki. Ja iso työmaa kysymyksessä. Että, niin kyllä, minkälainen keissi tämä oli? siis se oli näitä, silloin kun tuettiin toimintoja, niin meillä oli ulosmarssi työmaalta. Että se on tavallaan sellaisia pistekohtaisia, mitä meilläkin aika usein on. Että niin, nämä on niin poliittisia lakkoja käytännössä näitä hallituksen suunnitelmia toimia vastaan. Onko siinä vetovastuu esimerkiksi niin kuin sulla? Tässä tapauksessa satuin olemaan vielä samalla työmaalla, mikä oli iso työmaa. Oli aika helppo hoitaa ja kysymyksessä oli vielä työmaa, missä oli monia muitakin aliurakoitsijafirmoja, missä oli myös luottamusmiehiä samaan aikaan tontilla, niin ei ollut vaikeuksia. Tietenkin me valittiin ne kohteet sillä lailla, että missä nyt se pitää se lakko, että ihan turhaan meidän tuonne johonkin remonttiin laittaa, missä ei ole meidän jäseniä eikä luottamusmiehiä, niin siellähän hommat jatkuu samalla lailla, mutta semmoinen, missä nyt tiedetään, että on vaikuttavuutta, niin semmoisiahan niitä järjestellään. Kyllä. Miten tuossa, kun aikaisemmin oli siitä just, että lähtee selvittämään, niin luottamusmiehellä on kuitenkin aika laaja se tiedonsaantioikeus ja se, että miten se niinku käytännössä toimii ja onko se silleen, että käytännössä siitä vaiheessa, kun saat tittelin, että sut valitaan siihen, niin sitten sä saat niinku tiedot ja mitä tietoja sä saat? No siis toi oli aika hienosti sanottu laajat tiedonsaantioikeudet, eli kyllähän tavallaan helpompaa on saada sieltä niin kuin tavallaan meidän kentän sisältä ne tiedot, mutta sitten kun mennään sinne aliurakoitsijaketjuihin, niin aina vaikeutuu. Eli tavallaan hehän on, joku aliurakoitsija, se on työsuhteessa tai sopimussuhteessa Hartelaan päin. Eli ne on niitä vaikeimpia keissejä, kun sun pitää lähteä selvittämään jonkun aliurakoitsijan tapausta, missä on esimerkiksi paljon ulkomaalaistaustaisia työntekijöitä, koska
sä et saa niin helpolla niitä tietoja, mutta kyllähän luottamusmies, kun on yhteydessä tämmöiseen urakoitsijaan tai yritykseen ja niin ilmoittaa, että te olette täällä meidän kentällä, että mä tarvitsen tällaisia tietoja, niin kyllä ne aika ymmärtää sen, että tavallaan, että heillä on kuitenkin velvoite noudattaa sitä työehtosopimusta, minkä he ovat ilmoittaneet, että he noudattaa, niin kyllä he silloin niitä tietoja antaa. Niin, minkä verran näkynyt sit niissä tiedoissa noita puutteita? No sanotaan näin, että nykyaikana jonkun tiedon tuottaminen on aika helppoa, vääränkin tiedon tuottaminen, että niiden läpikäyminen, että mikä on oikein ja mikä on väärin, niin on aika vaikea. Onneksi meillä on esimerkiksi niin kuin yrityksessä, meillä on tilavastuuihmiset, mitkä tekee tavallaan seuluntaa koko aika, että jos meillä on joku sopimussuhde, niin, niin kun he toimittaa meille dokumentteja, niin käydään ne kaikki läpi ja tehdään aika vahvasti niin kuin yhteistyötä heidän kanssaan, että he soittaa aika nopeasti niin kuin luottamusmiehelle, että tämmöinen yritys on tulossa ja oli tällainen keissi. Mutta Tessin mukaan niin automaattisesti, jos vaikka Hartelan työmaalle on tulossa aliurakoitsijoita, vuokramiehen, niin täytyy etukäteen antaa ne tiedot, ja tämmöinen firma on tulossa ja aloittaa näin. Ja sitten niistä vuokratyön käytöstä, jos Hartela vaikka käyttää vuokratyöntekijää, niin pelisäännöt täytyy etukäteen sopia luottamusmiehen kanssa, että minkä aikaa niitä käytetään ja mihin tehtäviin käytetään. Ja meillä on esimerkiksi niin kun työnantajan kanssa sovittu, nyt kun tämä aika on ollut mikä on, niin esimerkiksi vuokratyövoiman käytöstä on sovittu niin, että sieltä tulee aina, jos on lyhytkestoinen vuokratyövoiman käyttö, esimerkiksi 3 päivää, alle 3 päivää tai 3 päivään asti, niin tulee aina ilmoitus, että joudutaan käyttää kiireapua. Kaikki tiedot tulee näistä työntekijöistä. Jos se on pitempi kestoinen, niin sitten pitää sopia siitä ja vielä erikseen. Eli se on niin kuin useamman lukon takana, ettei voida ihan holtittomasti käyttää sitä vuokratyövoimaa. Mutta nyt esimerkiksi tilanne on meilläkin sille, että meillä ei ole yhtään lomautettua täällä omalla alueella, eli kaikki on töissä, että on saanut kaikki työllistettyä. Eihän sitten tietenkään luottamusmies yksinään työllistä ketään, mutta edesauttaa sitä, että töitä löytyy. Niin pitää olla tyytyväinen siinä mielessä. Toi on, kun nyt tämän jakson kuvaushetkellä on 2425 talvi menossa, niin se on kyllä, täytyy sanoa, että on hyvä, jos tuollaisessa isossa yrityksessä kuitenkin on tilanne, että te ei ole tarvinnut lomauttaa sen takia porukkaa. Joo, mutta siis kyllähän tässä niin kuin ollaan koko aika menty silleen, että on ollut lomautusuhkaa, joudutaan niin kuin miettimään koko aika, että mistä sitä niin kuin tavallaan pystytään, mihin voidaan työllistää. Tietenkin Hartela on, toimii niin usealla paikkakunnalla, vaikka me ollaan täällä Etelä-Suomessa, mutta niin periaatteessa tarjotaan myöskin töitä mahdollisesti sitten muille paikkakunnille, jos ei löydetä omalta alueelta. Teidän ideaalitilannehan olisi maailmassa semmoinen, että teitä ei tarvittaisi, eikö niin? Asiat olisi niin hyviä. Kyllä, se olisikin hienoa. Ehkä siinä on kuitenkin se tiedottajan rooli, mikä on niin tärkeä luottamushenkilöille, että hän niin tiedottaa kaikkea, mitä liitossa tapahtuu ja varmistaa vaikka niin palkankorotukset, että kaikille se tulee se tieto siellä työmaalla ja pystyvät tilistä tarkastamaan, että se on oikein. Ja tämä niin tiedottajan rooli tässä jäi ehkä, tämä viestikapulan tuo jo vähän niin vähälle, että se on se ehkä just sitä, että se ihannetilanne, että näitä erimielisyyksiä ei ole, mutta tämä tiedonkulku ja sitten tietenkin yksi tärkeä, mihin on jäsenhankinta, että tietenkin he huolehtii, että niissä on oma firman porukat ja aliurakoitsijat on sitten rakennuston jäseniä, niin se on siis iso tehtävä siellä. Joo, ja se on tavallaan, että toi oli ihana sanottu niin kuin hienosti, että ideaalimaailmassa ja täydellisessä maailmassa, niin varmaan meillä kaikilla olisi onnella elää, mutta niin valitettavasti tämä maailma ei vaan ole sellainen. Tästä voi muuttaa tänne Lauttasaareen. Niin, tämä on. Missä me kuvataan. Tämä taitaa olla lähellä sitä siis, mutta että tosiaan tämä oli hyvä heitto, että sehän on yksi ehkä tärkeimpiä tavallaan, totta kai meillä on jäsenten etujen valvonta, on se ykkösprioriteetti, mutta niin tiedottaa tietenkin jäsenyydestä aina, kun tavataan uusia työntekijöitä ja tarjota sitä jäsenyyttä, koska se on se vahva järjestäytyminen, mikä takaa sitten tavallaan sen voiman myöskin sitten neuvotella. Ja nämä kaikki niin kuin tavallaan luottamusmiesjärjestelmät ja kaikkihan on sitoutuu sitten siihen, että kun on järjestäytyneitä työntekijöitä ja sitten tietenkin vielä ihanteellisessa maailmassa on myöskin työnantajat järjestäytyneet, niin silloin me pystytään tavallaan näitä yhteispeliä pelaamaan. Miten sun vinkkelistä sä oot ollut kuitenkin, sanoisiko, että 98 olet ollut
98 on tullut työnantajapalvelukseen Niin ja 2008 mä oon aloittanut Niin. ensimmäisen kerran tosiaan päätoimisena tai pääluottamusmies, silloin en ollut todellakaan päätoiminen. Että siitä. Mutta pitkä olet kuitenkin ollut Joo. tuossakin tontilla. Miten sun vinkkelistä on muuttunut työtehtävät tai siis nämä luottamusmiehen hommat tai onko kenttä mennyt minkälaiseksi toimia? Onko lisää erilaisia haasteita ja siis onko jostakin päästy jopa eroon? Niin, hyvä. Mä luulen, että meillä on tullut tietenkin uudenlaisia murheita. Maailma on tuonut meille niin kuin eteen niin kuin uudenlaisia haasteita, että erilaisia työnteon muotoja. Ollaan aikaisemmin varmaan puhuttukin, jossain Raksapodissa olette puhunut kevytyrittäjyydestä, eikö se ollutkin näin? Joo. Tämmöisiä erilaisia niin kuin tavallaan haasteita on tullut, mitkä ei ollut silloin, kun minä olen aloittanut 98 tennarit jalassa vetänyt siellä työmaalla. Silloin ei ollut suojaamistakaan kauheasti vielä tietoa, että tavallaan turvallisuudessa ollaan menty eteenpäin, yhteistyössä ollaan menty eteenpäin, että tehdään vahvasti kyllä yhteistyötä, mutta perusongelmat tietenkin on varmaan aina olemassa, että aina on joku, ketä haluaa tienata jollain toisella. Ihmiset on ihmisiä. Ihmiset on ihmisiä. Ihminen on välillä susi toiselleen. Mutta kyllä siellä muutoksia on tapahtunut. Ja itse asiassa tämmöisessä neuvottelukulttuurissa niin se, että on voinut niin kuin ehkä siihen, mitä keskustellaan ja sovitaan, niin on pystynyt luottamaan siihen. Niin nykyään se pitää aika vahvasti dokumentoida ja näkisin kyllä, ketkä tätäkin meidän Raksapodia nyt seuraa, niin kuin luottamusmiehet tulevat sellaiset tai näin, niin, että se dokumentointi, aina jos sovitaan jotain asioita tai tekee muistiinpanot niistä ja näin edelleen, että ei tulisi sitten niitä tavallaan turhia riitoja siitä, että mitä ollaan tavallaan sovittu. Että niin kyllä se ihan hyvä on pistää aina ne ylös ne asiat. Joo, jos muuta sopii vaikka kasvatusta jonkun kanssa, että kyllä mäkin olen huomannut sen, että niin monesti tullut vastaan, että kyllä silloin oma ura alkuaikoina paljon enemmän oli sitä, että oli yhdet puheet kaiken puolin kaikessa. Nykyään sitten tuntuu, että se, että jos et laita johonkin sitä itselle ylös, niin ihan varmasti kustaa niin kuin linssiä. Sitten, tai ainakin semmoinen fiilis on monesti ollut, niin sitten on käyttänyt vaan sitä, että se jälkeen kun asia on sovittu siinä suullisesti, laittaa viestille periaatteessa sama, että näin me sovittiin ja kaveri vastaa sitten siihen, että ok, niin sitten se on myöskin jälkikäteen, on niitä pari kertaa tullut käytettyä erinäköisissä jutuissa. Että ihan meidän koulutuksissakin ihan ykkösjuttuja tänä päivänä, että me käytetään tosi paljon näissä ihan peruskoulutuksessa luottamusmiehille aikaa, miten ne asiat kirjataan papereihin ja sitten sitä neuvottelutaitoa, esiintymistaitoa, niin ne on ihan ykkösjuttuja ja nyt ehkä uutena, mitä on tänä vuonna koulutettu, ensi vuonna varmaan lisää tämä paikallinen sopiminen, kun ei tiedetä, mitä hallitus tekee, että mitkä ne rajat siellä on ja miten niistä sovitaan ja miten ne kirjataan ylös ja miten niistä tiedotetaan, että näin me käytetään niin koulutuksessa tosi paljon aikaa. Miten sitten rakennusalalla, kun itsellä on ollut semmoinen niin kuin kokemus rakennusalalla tästä paikallisesta sopimisesta, että sitä on niin kuin ihan älyttömästi. Että se, että niin kuin työpäivien pituudesta, niistä niin kuin keikoista, että on vaikka päivätäyteen keikkoja tai muuta vastaavaa, tai on tulossa jotain niin kuin juhannusta tai tuommoista, että hei, kundit toi pitää saada valmiiksi, jälkeen lähdetään kotiin. Tai jos ruvetaan miettimään sille, että omaa historiaa rakennusalalla, niin sehän on yhtä paikallista sopimista ollut koko mun työura. Joo, rakennussala on siinä ihan edistyksellinen ollut aina. Ainakin joku nostaa sille, että ei ole paikallista sopimista, niin itse pyörittelen sille, niin kuin, että paikallista niin? yksipuolista sopimusta. Turpa kiinni ja kannan ne lauat paikalle. Joo, mutta kyllä se rakennusalalla se on pitkä perinne, että ainahan niistä on sovittu ja sanotaan, että ei meillä koskaan edes riitaa niistä, että ne on tosi hyviä, mutta nyt mikä pelko, tietenkin muulla alalla voi olla erilaista, mutta rakennusalalla nyt se pelko, kun se vapautetaan, niin on nimenomaan kohdistunut näihin lähetettyihin työntekijöihin, että ne sopii siellä Romaniassa ne työehdot ja sitten kun siinä ei enää tarvitse olla jatkossa, mitä nyt kaavaillaan, niin sitä luottamusmiestä sopimassa, eli ne pystyy tavallaan sen työporukan kanssa sopimaan tavallaan se 5 euroa tuntia, lähetetään kaverit tänne ja kukaan ei tiedä niistä sopimuksista mitään, niin se on tässä niin rakennusalalla huolia, mikä sitten koskettaa myös teitäkin rehellisinä yrittäjinä sitten, että sitä alkaa sitä porukkaa tulemaan, että siitä on aika paljon huonoja esimerkkejä vaikka Ruotsissa, että missä ei ole yleissitovaa työehtosopimusta ja saavat sopia mitä tahansa. Että.
ja tosi ajankohtainen tosiaan, kun ajattelee tätä, että mitä se sitten voi tarkoittaa pahimmillaan. Että kyllä mä oon myös ihan samaa mieltä, että niin kauan kuin Raksalla olen ollut töissä, niin paikallista sopimista on aina ollut ja sitä tulee varmasti aina olemaankin, mutta että se ei saisi vääristyä. Se ei voi olla niin, että joku sanelee jo lähtömaassa, että sinä teet tällä 5 euron tuntipalkalla tämän työn ja sillä siisti. Mutta joo. Mutta se on, nimenomaan pienten yritysten valtava etu, että pystytään paikallisesti sopimaan, se tuo sitä joustavuutta ja ne hommat hoituu ajallaan ja venytään puolia toisiin ja palkitaan sitten tarvittaessa. Niin sitä ei kannata kyllä kenenkään mennä pilaamaan, että toimivaa järjestelmää. Ei, se on mun mielestä niin tosi hyvin, kun sitä on nähnyt ihan kaiken puolisen, että jos on joku pari eronnut, niin sitten joka toinen viikko sitten työkaveri on tehnyt 6-tuntista päivää, kun hakee ja vie muksut, ja taas joka toinen viikko sitten se on tehnyt 10-tuntista. Tai sitten on itsekin tehnyt välillä, kun on ollut pidemmän matkan päässä, niin tehnyt 10-tuntista 4-päivästä. Siis melkein niin kuin ei semmoista viikkoa olekaan, että jollain tavalla ei olisi sitä paikallista sopimista. Jos ei sitä itse heitä mitään ehdotusta taas työntekijöille, niin sitten monesti heidän puolelta tulee, että onko tämä päivä täyteen keikkana tämä. Joo. Vähintäänkin tulee sitä niinku heittoa sitä niinku koko ajan. Joo, se on niin kuin sanoinkin, niin muut alat ei oikein seuranneet meitä. Meillä olisi tosi pitkään, niin kauan kuin itse muistaa, niin aina on sovittu ja varsinkin kaikista työmatkoista ja urakoista aina sovittu ja näitä päivät täyteen keikkoja, niin se kyllä kannattaa jatkossakin kannustaa, että se on ainoa, mikä tuo sitä kustannustehokkuutta puolia toisin. Ja sehän se on just, että tavallaan, että kaikkein parhaimmillaan kaikki voittaa. Silloin kun tehdään tällaista sovelletaan siellä paikallisesti niin kuin niitä asioita, mutta niin aina välillä naurattaa ja niin kuin sanoi, että jos tällainen vietäisi pois sieltä, niin se olisi aika ankea maailma. Niin kyllä jokainen duunari tykkää siitä, kun sanotaan, että päivätäyskeikka ja ajattelee, että tämä kun saadaan tehtyä, niin se on tässä nyt sitten napotettu. Ja monesti tämäkin yksi tilanne, kun työkaveri teki silloin lyhykäisempää päivää joka toinen viikko, kun oli muksut, niin siinäkin sille, että itse miettii, että miten tuo työnantaja siihen suhtautuu. Mutta loppujen lopuksi sille, että sehän on työnantajan etu, kun silloin työntekijä, joka on vähän sopinut, että vähän lyhyempää päivää tuossa ja tuolla pidempään, niin eihän semmoinen työntekijä halua lähteä pois. Et minkä takia se lähtisi johonkin uudelle työmaalle, uudelle työnantajalle ja siellä puolen neuvottelemaan tämmöistä niinku asetelmaa, joka niinku mahdollistaa se perheen pitäminen siellä niinku, hierarkiassa niinku tärkeänä. Mutta nämä on sitä just se, että kun avaa se suunsa, niin siellä saa niinku paljon aikaiseksi. Niinku, tuossa tuli mun mielestä hyvin, että se on niinku kaikkien etu kuitenkin, että ne on sitä paikallista sopimista. Niin se on, kun sitä käytetään oikealla lailla silleen, että se on tavallaan molemmat hyötyy siitä, niin silloinhan se on win-win tilanne. Että. Nyt kun ollaan ammattina Raksa-osiossa menossa, niin on tapana ollut myöskin puhua vähän palkasta. Niin onko luottamusmies toimi, tuoko se lisää massia kukkaroa vai tuoko se vaan lisää ajokilometrejä ja pikaruokaravintoloita? Niin, sitä pikaruokaravintoloita kylläkin. Joo, niin kyllähän se tavallaan, jos ajattelee, että vuodesta 1998 on saman työnantajan palveluksessa ollut, niin kyllähän se palkkakehitys kuitenkin on ihan kilpailukykyinen, että ei voi sanoa, että olisi jotenkin jäänyt palkassa jälkeen. Tietenkin luottamusmiehen tehtävä niin saattaa poissulkea, että et ole ehkä johonkin urakkaporukkaan pääsemässä, koska sulla on se tehtävä, mitä sun pitää hoitaa. Mutta onko olemassa joku tietty, että siitä tulee joku palkan lisä? Joo, siis onhan siis työehtosopimuksella sovittu, on tavallaan niin työsuojeluvaltuutetullekin työmaatasolla, niin jos sä teet sitä, niin nelospalkkaryhmä vähintään 12% korotettuna. Ja sitten on se kuukausikorvaus. Kuukausikorvaus tulee 2 viikon tilijaksossa ja se tulee sieltä työntekijämäärästä ihan suoraan, että miten paljon sulla on niitä työntekijöitä, mitä sä edustat. Mutta se on niin kuin vaihtelee sekin meidän työehtosopimuksissa, mutta sanotaan, että 80 eurosta tuonne reilu 100 se on niin se kuukaudessa, mikä on se korvaus. Ja sitten kaikissa työehtosopimuksissa meillä on, että sitä ei saa asettaa huonompaan asemaan tämän pestinsä. Eli se täytyy tavallaan seurata sitä palkkakehitystä, että jos hän on sitä ainoa, mikä ei pysty urakoihin osallistumaan, niin se kuitenkin täytyy käytännössä seurata sitä, että hän on luopunut sitä urakkahommista, ottanut pestin vastaan. Niin
Et sillä lailla sitä niin se seurataan, että se on oikealla tasolla. Mistä se siis, mitä se on niin käytännössä vähintään kuitenkin? No siinäkin on se tessin mukaan, mutta mitä se talonrakennusalalla niin se on, onko se sanotaan pyöreästi 17 € keskimäärin meidän tesseissä on se minimissään se. Niin, jos otetaan, tavallaan ihan tuommoinen peruspalkka, mikä tulisi sitten, niin olisi siinä mutta pyörissä. Jos se muu porukka tienaa se 122 €, niin tietenkin se luottamusmiehen palkka täytyy olla samalla tasolla, että se ei ole tehtävän mukaan tosiaan huonompi se liksa. Mutta käytännössä vaikka joku valmistuisi justiinsa ammattikoulusta ja tulisi sitten, menisikin silleen, että se iskettäisiin sitten, kun vanhat jäärät ei suostu, niin siitä tulisikin luottamusmies, niin käytännössä sitten se on se palkkaryhmä 4 sille. Niin. Ja siis tämähän tulee aika usein silleen, että jos työmaatasolla se työsuojeluvaltuutettu ja yhteysmies, se yhteysmieshän on vähän niin kuin, ennen vanhaa työmailla oli vanhaan aikaan oli luottamusmiehiä, työmaatason luottamusmiehiä, mutta nykyään on ne yhteysmiehiä ja tavallaan sitten kun tulee se korotus siihen 4-palkkaryhmä, talonrakennuspuolella se on 4-palkkaryhmä 12% korotettuna vähintään, mitä pitää maksaa, että aika lähelle siihen mennään siihen 17 € paikkeilla. Miten se sitten pyörii jossain noin 3 tonnin pintaa käytännössä? Niin, siinä kuukausitasolla niin. joo, mutta tietenkin näillä pitkälinjan kavereilla ne on reilusti enempi, että se palkkakehitys ja asema on siellä sitten. Että keskimääräistä parempia neuvottelijoita omasta palkastaan. Se on se tärkeää, että miten pystyy muiden palkoista neuvottelemaan, jos se omasta pystyy. Se on jännä, kun aina itse miettii, kun on tehnyt tätä hommaa näin kauan ja niin se vanha sanonta niistä suutarin lapsista, millä ei ole kenkiä, niin jos sä vaikka neuvot työntekijät vaikka verotuksessa. Se on aika usein, että työntekijä soittelee, että nyt mä joudun täyttämään tätä veroehdotusta ja voi helvetti, että tällaista ja tällaista. Sä neuvot niitä osaavasti ja sitten kun sä itsestä omaa, niin meinaat unohtaa saakeli tehdä omat veroehdotuksesi ja näin, että siinä aina välillä unohtuu se itse että niin vaikka olisi kuinka hyvä neuvottelija, niin tavallaan on tottunut neuvottelemaan sen toisen puolesta. Ja se on välillä vähän koomista että niin ensiksi pistää aina ensimmäisenä sen edustamansa työntekijän. Sama on itsekin joutunut auttaa omia työntekijöitä, tehnyt heidän ja tehnyt kavereiden veroilmoituksia ja sitten itse tekee vikana niin kuin yönä sitä, kun se pitää luovuttaa. Että se on aika monesti ollut ja yleensä siinä vaiheessa, kun jossain Iltalehdessä tai muussa, että oletko muistanut täyttää, että niin kuin, että tulee joku uutinen siihen, ei vitsi, muuten omaa ei se lähtee silloin 23.50, se lähtee sitten se. Mutta se monesti jää sitten kyllä ihan viime metreille itsellä sen tekeminen. Joo. Minkälaisille ihmisille tämmöinen luottamustoimi sopii? Kenen kannattaa, jos tunnistaa jotain piirteitä itsessään, niin mitkä on ehdottomasti semmoiset, että ei kannata lähteä? No varmasti, jos ei halua niin kuin toisten tavallaan asioita niin kuin edistää tavallaan sitä niin kuin työntekijöiden hyvää niin jos sä silleen ajattelet, niin ehkä sitten ei kannata lähteä, mutta että itsellä se oikeudentaju on aina ollut, että pitää niin kuin puolustaa sitä yksittäistä työntekijää, niin työntekijöitä, että tavallaan neuvotella heidän puolestaan, koska niin se on varmaan se, että jos sulla on vahva oikeustaju muutenkin, ja sä niin kuin tavallaan oot silleen, niin mä luulen, että se on semmoinen perimmäinen piirre. Mutta sitten mä aina itse mietin, kun kaverit aina vitsailee, kun edesmennyt isäni oli autokauppias. Ja mä olen autokauppiaan poika, niin ne sanoi, että susta tuli varmaan hyvä luottamusmies, kun sä osaat niin kuin puhua tavallaan hyvin. Mä sanoin, että no ehkä se on myöskin taito se, että osaa puhua hyvin. Mutta ehkä sitten mitä ei kannata lähteä, jos on semmoinen äkkipikainen ja karmikka olossa, että jos pieni vastoinkäyminen, niin se ei välttämättä edes auta sitä asiaa, että pitäisi se maltti ja rauhallisuus olla, että ekana pikkusen selvittää. Ja eikä se olla liian empaattinen, koska menee omat yöunat, kun murehtii sitä niin. Raasun kohtaloa siinä. Kyllä se valitettavasti ne on niitä asioita, mitä tavallaan me luottamusmiehet joudutaan punnitsemaan aika paljon, että kyllä sitä tulee joskus uniin, sä heräät yöllä, alat miettimään jotain asiaa, että kyllä ne vaan on.
että se kertoo varmaan siitä, että ne oikeasti on tärkeitä ne asiat. Ne asiathan pitää olla tärkeitä, minkä puolesta sä niin kuin olet valmis pistämään itsestä täysin likoon. Muuten tulee turhan tärkeä maine. Joo, mutta kyllä meillä niin tähänkin liittona puuttuu viimeksi. Meillä oli muun muassa koulutusta tästä, että pitää sitä itsestä myös huolehtia ja sitä omasta jaksamista luottamusmiehelle. Että se on kyllä myös tärkeää, ettei nyt heittäydy siihen pestiin syvään päätyyn, että kaikki asiat ottaa maailman murheeksi. Mutta kyllä se itse, mitä olen huomannut, että kyllä se niinku puhelias ja semmoinen helposti lähestyttävä on myös semmoinen yksi ominaisuus, mikä on niinku helpottaa varmasti siinä hommassa, että semmoiset, jotka tykkää olla siellä nurkassa kököttömässä luokassa eikä ole ikinä vaikka missä äänessä, niin ei välttämättä heille niinku paras pesti. Kyllä justiin tässä niin ulkomaalaishomman hoitamisessakin niin on tavallaan se luottamuksen saaminen, että se vaatii monesti monien viikkojen jutteluja, mennään vaan sinne heidän omaan kahvipöytään ja kysyä kuulumisia ja muuta, niin se pikkuhiljaa avautuu se portit siellä ja sitten alkaa tulee sitä totuutta, että millä sopparilainen siellä on. Joo. Se on se luottamuksen rakentaminen, se vaatii aikaa, niinhän se menee, että se ei tuossa vaan niin kuin sormia napsauttamalla esimerkiksi jonkin ulkomaalaiseen työntekijään, niin ei se synny, koska voi olla, että siellä maasta, mistä joku henkilö tulee tänne Suomeen tekemään töitä, niin ajatellaan, että liitto on jotain niin pahaa, että toihan edustaa rakennusliittoa. Ajatellaan esimerkiksi vaikka vanhaan aikaan niin neuvostoliittolaisia, mitkä ovat syntyneet Neuvostoliiton aikana, niin heille ei ole sana liitto, voi kuulostaa jo niin kauhealta, että missään tapauksessa en tule juttelemaan. Mutta sitten kun tajuavat sen, niin kun, että tuohan ajaa minun etujani. Mä oon ollut menneessä ajassa varmaan 12 vuotta sitten ajoin, oli just ulkopuolisen työvoiman käyttöä koskeva asia, että palkat oli jäänyt maksamatta. Ja menin selvittelemään tätä asiaa ja tosiaan oli meidän liiton jäseniä, oli virolaistaustaisia kavereita ja tosiaan tästä on varmaan 12, jos ei peräti vähän pitempi aika, niin selvittelin sitä palkka-asiaa isännän kanssa, käytiin keskustelua, että maksasitko niin nämä palkat, että saadaan tämä homma selväksi. Hänellä oli kalustoa, mitä hän käytti. Mä sanoin ihan suoraan kahden keskisessä keskustelussa, että mitäs jos tehtäisiin niin, että pistäisit lihoiksi yhden noista sun käyttämistä koneesta, että maksat nämä miesten palkat ja kävi sitten niin, että hän sanoi, että hän alkoi nauraa, että liisikin koneita, että ei hän niitä pysty myymään mihinkään. Ja oli muutenkin tällainen, että ei halunnut maksaa niitä ja sitten hoidettiin, Hartela hoiti velvoitteensa niin kuin päätoteuttajan kuuluu hoitaakin sitten, että kun se kaatuu tavallaan sitten päätoteuttajalle maksettavaksi, niin nämä kyseiset kaverit, mä muistan aina, kun ne tuli kysyä multa, tuli kysymään nämä, että paljonko sä otat tästä? Paljonko sä otat tästä minulta, kysy. Niin tiedätkö, kun multa kysytään, että paljonko sä otat tästä, niin mä olin, että anteeksi, mitä? Voisiko tästä jotain ottaakin? Niin, siis, ja niin heille se oli ihan itsestään selvä asia, että ei kukaan hoida heidän asioitaan niin kuin pyytteettömästi vaan sen takia, että se on oikein. Mä sanoin, että kuule hei, että mä oon pääluottamusmies, mä oon rakennusliiton edustaja ja teitä on kohdeltu väärin ja tämä hoidetaan kuntoon. Niin heillä, tiedätkö, silmissä bling, että jumalauta, täällä Suomessa ihan oikeasti tehdään tällaista asiaa. Ja ne loputkin kaverit, ketkä silloin ei ollut vielä rakennusliiton jäseniä, niin kaikki liittyivät liittoon. Ja siis tavallaan se hyvää, tekemällä hyvää, edustamalla niitä työntekijöitä, niitä liiton jäseniä ja tämmöisiä epäkohtia, kun korjataan, niin tavallaan me saadaan niitä jäseniä myöskin. Mutta että tässä tullaan niinku siihen, että joillakin voi olla jo ennakkoasetelma, että ei missään tapauksessa. No varsinkin Itä-Euroopasta tulevilla, niin siellä ei ole sitä liittokulttuuria. Markkinakin miehet hoitanut välistävyyden. Näin se on, kultahammasmiehet on käynyt perimässä. Mutta oli niin kaunis tarina, melkein kuin Disney-sadusta, että niin, se on onnellinen loppukin vielä, että tähän pitäisi melkein lopettaa. Tuohon liittyen, että mitkä ne toimet ja mahdollisuudet on, jos on tämmöisiä niin kuin epäkohtia, että mitä sä voit siellä työmaalla tehdä, tai niin kuin jos tämmöisiä havaitaan, niin mitä pelikortteja sulla on käytössä, jotta saadaan nämä, ettei se kuitenkaan heti ekan hartilaus sieltä niin kuin heti ekana päivänä, ai kundit ei ole saanut palkkaa, no tossa on, olkaa hyvät, että kyllä se koko se joku korttipaketti pelataan läpi ja sitten
kyllä niin kuin viime kädessä. Joo, siis kyllähän se niin on, että tavallaan, että jos se urakoitsija, se on suhteessa siihen hartelaan tavallaan tehnyt sopimuksen, mitä pitäisi noudattaa, ja jos se ei noudata sitä, niin kyllähän se aika kylmästi mennään sitten, on se sitten Hartela tai Skanska tai YIT tai mikä tahansa rakennusalan yritys, niin maksupostiliikennehän pistetäänkin, eihän semmoiselle makseta, jos siellä on epäselvyyksiä. Ne odottaa niin kauan, että ne hoidetaan. Eli tavallaan paine luodaan sinne, ja näinhän se kuuluu tietenkin, että jos siellä on niitä epäkohtia, mitä pitää hoitaa. Juu, ei se varmaan silleen, että heti ollaan maksamassa, koska tämä järjestelmä on luotu juurikin näin, että on tavallaan nämä mekanismit, millä pystytään sitten tavallaan oikaisemaan niitä tilanteita, mutta ei ne mene aina niin kuin Disneyn sadussa myöskään. Joo, monesti ihan tiukkaa vääntöä joutuu, että ne maksupostit pysyy kiinni, ja tietenkin sitten se on liiton ja luottamusmiehen tehtävänä dokumentteja tuoda ja näyttää, että tästä nyt puuttuu ne palkat, ja sulla on se tilaajavastuu TESiä lain mukaan, että sitten sulle kuuluu ne maksaa, ja sitten jos ei sittenkään hoiju, niin sitten täytyy olla se ilkeä päivä, ja että soitetaanko Hesari vai Yle paikalle, että lähdetäänkö näitä hoitamaan, niin kyllä siinä vaiheessa sitten mielelle, että no hoidetaan pois. Niin. Hannu Karvo pitäisi saada. Et ole oikeuteen joutunut kuitenkaan näissä asioissa. En kyllä, ole kyllä joutunut oikeuteen, että tavallaan ehkä on sitten sen verran hyvin pystynyt neuvottelemaan siellä tavallaan kentällä niitä asioita, että ollaan saatu oikaistua ne, ettei ole tarvinnut mekään oikeuteen asti mennä. Mutta että onhan se yksi asia, mihin voi joutua. Kyllä uhkailuja tulee jatkuvasti, ja sitten on joskus tullut tämmöisiä miljoona euroa vaateitakin liitolle, että kun maksupostit mennyt kiinni ja sen takia virma sitten ympäri, mutta meillä on kuitenkin se laki siinä TESin puolella, että ollaan voitollisia näissä jutuissa, että ei meitä sillä lailla pelota, että kun faktat on esittää, mutta täytyy olla tarkkana, että dokumentit tosiaan on, että ne palkat sieltä puuttuu tai jotain muuta rikkomuksia. Että. Niin ei sitä laiteta silleen, että soittoa, että mä en ole saanut palkkoja, ei siinä maksupostit mene kiinni. Että. Ei, että nimenomaan vaaditaan ja kyllä me saadaan ne tarvittavat tiedot sitten. Tämä on näitä tarinoita, mitä pitää kertoa, koska on näin kauan tätä luottamusmiehen tehtävää tehnyt ja just puhuttiin niistä meidän koulutuksissa, mistä meitä koulutetaan ja niin tavallaan esiintymistaitoa ja myöskin tavallaan tätä, että miten käyttäydytään, että tavallaan osataan niin käyttäytyä, niin kyllä sitten silloin kun nuorempana aloitti luottamusmiehen tehtävät pääluottamusmiehenä, niin kun oli se oikeuden taju oli niin vahva ja sieltä tuli siltä kaverilta se soitto, että hän on kohdeltu näin väärin, niin kyllä sehän nosti ne niskakarvat pystyyn ja oltiin jo niin kuin, että hei jumakauta, mutta kun ikää tulee ja oppimista tulee ja alat niin kuin ymmärtämään näitä asioita, niin sä aina niin kuin puntaroit ne asiat hyvin tarkkaan ja ne faktat perustuu faktaan, ei tunteeseen, koska sama kun sä meet mihin tahansa neuvottelutilanteeseen, niin tässä sä et voita mitään sillä suuttumisella tai sillä, totta kai sä voit näyttää sen puolen itsestäsi, mutta sillä ei ole mitään tarvetta, että sä kuuntelet ne asiat ja teet muistiinpanot ja sitten mennään eteenpäin niin kuin kuuluu mennä, mutta että nuorempana kun oli vielä niin kuin kokemattomampi, niin se meni tunteisiin. Se menee nykyäänkin, voi mennä joku asia tunteisiin, kun jotain kohdeltu väärin, mutta sen osaa pitää sisällään ja prosessoida sitten läpi. Se vaatii tietenkin sitä osaamista ja tavallaan sitä ehkä kokemustakin. Mutta liitto ei anneta rauhoittavia lääkkeitä, eli kyllä ne ihan tällä kouluttamisella tulee. Joo, ja se on ja itse asiassa just tuosta, että luottamusmiehet tavallaan, että kun on monia asioita, mitä pitää selvittää ja tavallaan näin, niin kun ollaan verkostoiduttu luottamusmiesten kesken, niin kyllähän me keskustellaan. Meillä on tavallaan luottamuksellinen keskusteluryhmä, me voidaan keskustella, niin silloin sä pystyt avaamaan näitä tavallaan asioita, ja että sä ei ollut pitää sisällä niitä kaikkia, koska eihän se kenellekään tee hyvää, pitää jotain tukkeutuu täysin ja padota koko asia ja sitten se räjähtää kokonaan käsiin. Niin, etkä sä voi sitä oikein niin kaverillekaan lähteä sanomaan, että tämmöinen tapaus oli tossa, kun sit siellä oikeasti on niin kuin ihmisten niin kuin palkat ja semmoiset, että se pitää olla periaatteessa toiset ihmiset, kellä koskee samassa salassapitovelvollisuudet. Joo, ja se on tosiaankin, sen takiahan sitä ollaan luottamusmies, pääluottamusmies, se on se luottomies, mille voi puhua. Se on vähän niin kuin katolilainen pappi, että kun sille mennään paljastamaan ne asiat, niin se pitää ne myöskin sisällään ja ajaa niitä asioita. Se on se, niin kuin se lähtökohta, että pitää pystyä luottamaan. Joo, ensimmäisenä se, jos meillä menee toimitsija työmaalle, jostain selvittää, niin se ensimmäisen mestarin kysymystä, kuka soitti teille? Että.
syyllinen esiin. Tämä on siinä mielessä justiin, kun on tehnyt pitkän aikaa sitä pääluottamusmiehen tehtävää, niin tulee niitä soittoja sitten joltain muultakin työmaalta koskien, niin voit mennä sinne paikan päälle ja lähteä selvittämään jotain keissiä, niin se on helpompaa, kun minä menen paikan päälle, kun että siellä aletaan sitten niin kuin tavallaan etsimään syyllistä. Että se on hyvä, että on tämmöinen pikkulinnut on visertänyt luottamusmiehelle ja sitten luottamusmies voi mennä paikan päälle. Ehkä otetaan urakoitsijan mielessä vähän helpommin vastaan kuin se, että sitten siellä on liiton miehiä niin sit siinä ympärillä, että soitto tai tolleen menee niin kuin kysymään, niin mä veikkaan, että se otetaan paljon niin kuin ystävällisemmin ja silleen niin kuin lähtötaso ei ole heti niin ylhäällä. Joo, ja se tietenkin, kun tähän ikään mennessä niin on oppinut tuntemaan niitä meidänkin käyttämiä aliurakoitsijoita, mitä käyttää suurin osa näistä isommista rakennusalan yrityksistä, niin samoja kasvoja tulee vastaan ja sä opit tuntemaan ne, niin tavallaan se voi olla, että se ongelma, mikä siellä jossain työmaalla on se sitten vaikka on se Hartelan työmaa tai Yitin tai Skanska tai ihan mikä vaan, niin tavallaan se yksi puhelu siltä luottamusmieheltä, niin se voi avata sen solmun kokonaan, että ne hoitaa pois, koska ne tajuu, että miksi viedä tätä pidemmälle, koska jos on toimittu väärin, niin on toimittu väärin. Tietenkin, jos se toinen vastapuoli ei pysty myöntämään itselleen sitä, että hän on toiminut väärin, niin silloin voidaan mennä syteen ja saveen, mutta usein se ratkeaa. Et sen takia, kun kysyit, että onko ollut oikeudessa, niin en ole oikeudessa ollut, että näitä pystyy hoitamaan myöskin, kun on hyvää yhteistyökykyä. Miten sitten, että saadaan, meillä on hyvä mittainen jakso, tässä on paljon hyvää juttua, mutta se, että nyt jollain, kellä heräsi siellä niinku kiinnostus luottamusmieshommiin, niin miten niinku alalle sitten pääsee, että pitääkö sitten mennä siellä työmaalla huutelemaan? Että... Ei käytännössä, jos tietenkin meillä on ongelma, meillä on niin 750 eri yritystä, mistä löytyy pääluottamusmies, mutta sitten on vielä muutama sata potentiaalista, missä pitäisi olla meidän kannalta, niin meidän täytyy yleensä vaan löytää yksi halukas sinne, niin silloin meillä on oikeus järjestää vaalit. Meillä on semmoinen sähköinen järjestelmä, täysin anonyymi, käytännössä tekstiviestillä pystytään hoitaa, eli silloin lähtee viesti kaikille työntekijöille, että kuka haluaa asettua ehdokkaaksi ja sitten jos on useampia, niin sitten pyörätetään se tekstiviestillä se vaali sieltä sitten, mutta me aina tarvitaan se yhdeltä se suostumus, halukkuus, voi soittaa liittoon, että täällä minä olen kiinnostunut, että järjestettäkö vaalit ja sitten me järjestetään. Jos on pieni yritys, niin mennään vaikka sitten sinne firman konttorin tai rakennusliiton tiloissa järjestetään ne vaalit ja sitten jos on isompi, niin käytetään tätä sähköistä. Ja tämä on tavallaan, että liitto on justiin mahdollistanut tämmöisen sähköisen alustan, millä pystytään näitä hoitamaan niin kuin helposti tavallaan ne vaalitoiminnat, koska sekin on kuitenkin, jos mennään aina jollain kirjevaalilla tai jollain tällaisella niin tavallaan aika raskas prosessi, jos on isosta yrityksestä kysymys, niin tavallaan tämähän on ollut niin kuin hyvä työkalu siihen luottamusmiesten tai työsuojeluvaltuutettujen valintaan. Ja tämä on tulee sitten sille toimitusjohtajalle yllätyksenä, että täällä on tämmöinen. Sitten se voi katsoa lasisena takaa, että nyt olemme eri puolilla. Sittenhän saa sen paperin kuitattavaksi, että tämmöinen nyt on valittu ja kaveri vaan koulutukseen, että siitäkin joutuu vielä maksamaan. Mutta on sitä mieltä, että jos tuntee sitä tunteen paloa, että tavallaan ne haluaa edesauttaa niitä rakennusalalla työskenteleviä, myöskin niin kuin, ei niitä pelkkiä ammattilaisia, vaan tulevia opiskelijoita, mitkä tulee alalle ja näin tuntee sitä tunteen paloa, niin helpoin tapa on ehkä just siellä työmaatasolla toimiessaan tavallaan, jos tulee siellä työsuojeluvaltuutetuksi yhteysmieheksi, tavallaan saa kokemusta, käy näitä koulutuksia ja se koulutuspolku lähtee käyntiin, koska ei sitä niin kuin pystymetsästä tavallaan, ei kukaan ole valmis siihen niin kuin hetkessä ja sen takia liitto niin kuin tarjoaa nämä koulutukset tavallaan, että kun itse on tavallaan käynyt joskus aikoinaan työmaatasolla niin kuin työsuojeluvaltuutetun koulutuksen, sitten jatkokurssin siihen, yhteysmiehen koulutuksen, luottamusmieskoulutuksen, sitten luottamusmiesjatkokurssin, täydennyskurssit, tavallaan työoikeuden kurssit, koska sä tarvitset paljon tietoa, että sä pystyt tavallaan, mutta se, että se tulee ajan kanssa, sä opit ajan kanssa ja niin sulla on oikeus kouluttautua, sehän tulee sieltä meidän työehtosopimuksesta. Tessi varmaan pitää olla hyvin hallussa.
No ei välttämättä, että siitäkin saa kysymällä tietoa ja muuta. Kyllä ne kaikkein tärkeintä on tämmöiset asialliset hyvät suhteet, että ajetaan niin molempia etuja, työntekijöitä ja työnantajia. Ja tosi moni työnantaja toivoo, että siellä olisi, ja meillekin niin työnantajat pyytää, että tulkaa nyt houkuttelee joku työnantaja, jos ei ne kuulu työnantajaliittoon, niin eihän nekään löyä sitä tietoa mistään. Ja moni ajattelee sillä, että siellä kun se järjestelmä kunnossa, niin voi auttaa jopa sen firman töitteen saamiseen, vaikka siellä Hartelassa, että se firma toimii hyvin siellä ja luottamusmies oppii tuntemaan vaikka Janne, niin se voi auttaa niissä tilauksien saamisessakin, että kyllä se semmoista yhteistyötä, että niitä fiksuja firmoja jeesataan myös meidän puolelta ja hommataan niille töitä. Että. Joo, ja niin se pitää olla tavallaan se yhteistyö, se on se niin kuin ehkä se ykkösjuttu, että tavallaan pitää pystyä yhteistyöhön eri tasoilla ja se, että vaikka on kolikon kääntöpuolet, että edustetaan toisia puolia, niin ei sillä ole merkitystä, koska se, että meillä on leivän päälle jotain muutakin kuin se ylähuuli, eli on töitä, että saadaan myöskin, myöskin sitä rahaa sinne pankkitilille, että pystytään ostamaan sitten mahdolliset ruuat, niin se on kuitenkin kaikkien meidän etu, ja pitäisi olla näin ajatellakin. Hyvä. Kiitos Janne ja Markus. Kiitos. Ja kiitos Rakennusliitto. Ja kiitos katselijat. Ja muistakaa painata seuraa nappia, mistä ikinä tätä kuuntelittekaan, niin se auttaa meitä tuolla algoritmin maailmassa paljon. Ja me jatketaan sitten seuraavassa jaksossa seuraavalla aiheella ja palataan tähän sitten tarvittaessa. Mutta aika hyvä tietopaketti tuli kyllä kaiken kaikkiaan. Kiitoksia. Joo. Kiitos. Kiitos. Ensi kertaa. Moro.